Tuomo oli keski-ikäinen poikamies, joka asusteli pienessä Juntinkylässä äitinsä kanssa. Oli pitkä perjantai ja Tuomo laittoi kahvia naapurin rouville. Mikäs se tyttöä noin naurattaa? Eilen kävin jo kaupassa, niin siinä on Jokelan Jouko vessapaperia housun lahkeesta roikkuu. Kiitos Riitta. Puoli kuppia vaan. Joo. Kyllähän tämä tästä. Ilmoja pieni. Oha se. Ootteko te kuullut sitä Virtasen Leenasta? No, mitäs Leena? Sillä on uusi mies. Mä näin. Hyvänen aika. Vastaan se meni Matin kanssa naimiseen. Sinä se Tuomo tiedät kaikki. Joo, kyllä. Trullit ovat taas tehneet tuhojaan kyläläisten keskuudessa. Leskiselemme ruuat oli kuulemma myrkytetty. Oi hyvänen aika. Kuka se sellaista? Se on tuo meidän naapurin muori. Tiesin tehnyt kolttosia. Mä näin eilen. Minä soitan kyllä poliisille. Mistä tämä lähtee? Ei. Soitapa sinähän Tuomo nuoruttas. Voi tietää vannuksia. Tuomo! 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 Mikäs tämä on? Kello. Tämä sopisi kuistille. Sen koommin Tuomoa ei näkynyt, mutta jos kylällä sattui jotain, joka sai ihmiset juoruilemaan, kellon kalkatus kuului koko kylälle.